mut suusin ylös aina. Mut eniten on sekaisin susta. On sekaisin tulevaisuudesta. Sekaisin mitä musta tulee isona. Sekaisin ihan kaikesta. I don't like the devils, I'm lost in the lullabies dead in my head. Goodbye my nightmares. Tän jälleen kun tulee se huutaa mulle. Enkä mä voi kun varpuun. Jotka juoksette, saatte mitallit kaulaan. Mulla ei oo enää kiire, eikä mua haittaa se, jos mä pääsen hitoon. Riittää kun suhun nojaan, mut mennään voi menojaan. On kaikki mukava laina. Baby stop acting like you won't need me again. What are you made of? A lover, a traitor, a poison, a savior. What are you made of? Горить, знаєш, кожен день тут як нове життя.